Ja palvelumuotoiluhan on terminä vähän kummallinen, että miten tällaista aineetonta prosessia voitaisiin muotoilla. Mutta jos miettii, mitä teollinen muotoilu tarkoittaa, niin sehän tähtää tuotteiden käytettävyyden parantamiseen. Ja palvelumuotoilussa on ihan sama tavoite. Eli palvelumuotoilu tähtää palveluiden suunnittelemiseen niin, että ne on käyttäjälle mahdollisimman sopivia käyttäjän tarpeisiin ja tilanteisiin ja tuottaa hyvän asiakaskokemuksen. Ja se, mitä siinä palvelussa sitten muotoillaan, on erilaiset kontaktipisteet, joiden kautta asiakas kokee ja aistii sen palvelun sen eri vaiheissa. Ja tämmöisiä kontaktipisteitä voi olla vaikka erilaiset vuorovaikutustilanteet tai tilat tai fyysiset ympäristöt, vaikkapa web-sivut tai mobiilisovellukset. Ja näitä kontaktipisteitä sitten tarkastellaan asiakkaan näkökulmasta ja niistä pyritään suunnittelemaan semmoinen mahdollisimman saumaton ja sujuva kokonaisuus. Ja hyvä esimerkki palvelumuotoilusta on tämä vastikään Helsinkiin rakennettu lastensairaala, koska sen rakentamisessa käytettiin palvelumuotoilun periaatteita. Perinteisestihan sairaalat pyörii aika lailla tällaisten ammattiryhmien ja osastojen siiloissa ja niiden ehdoilla. Niin tässä uudessa lastensairaalassa keskiöön otettiin se pieni potilas ja heidän perheensä. Ja pyrittiin suunnittelemaan kaikki tilat ja toiminnot niin, että ne mahdollisimman hyvin palvelee sitä pienen lapsipotilaan hoitopolkua siellä sairaalassa. Ja kun sitä sairaalan prosessia katsottiinkin perheiden näkökulmasta, niin nousi esiin kaikkia uusia yksityiskohtia, kuten vaikka miltä sisäänkirjautuminen näyttää pienen lapsen silmiin, tai miten vanhemmat voisivat pitää pieneen lapseen yhteyttä vaikka erilaisten digitaalisten sovellusten kautta. Ja näillä ei tietenkään ole sen sairauden hoidon kannalta isoa merkitystä, mutta niillä on suuri merkitys siihen potilaskokemukseen ja siihen, miten tuetaan vanhempia siinä stressaavassa tilanteessa. Eli palvelumuotoilu on tämmöistä käyttäjälähtöistä suunnittelua, joka pyrkii kokonaisvaltaisesti tekemään sitä palvelusta käyttäjälle sopivamman.